sitten se. Joo, aloitellaan. Tervetuloa vaalipaneeliin. Tervetuloa kaikki panelistit keskustelemaan tähän jo perinteeksi muodostuneeseen yhden vanhemman perheiden vaalipaneeliin. Ja tervetuloa kuulijat. Mun nimi on Kaisli Syrjänen, mä oon pienperheyhdistyksestä ja täällä mun juontajaparina on Anne-Elisabeth Pelt yhden vanhemman perheiden liitosta. Siellä Facebookissa voi kommentoida ja esittää kysymyksiä ja panelistit voi sitten paneelin jälkeen vaikka liittyä sinne keskusteluun ja vastailla siellä nousseisiin kysymyksiin, jos niihin ei tartuta tässä paneelissa. Otetaan tässä aluksi lyhyet esittelyt meistä järjestäjätahoista ja sitten sen jälkeen on vuorossa panelistien esittelyt. Ole hyvä, Anne-Elisabeth. Joo. Tervetuloa minunkin puolestani. Olen yhden vanhemman perheiden liitosta alueasiantuntija täältä Uudeltamaalta. Ja meillä on yhden vanhemman perheiden liitossa tänä vuonna 50-vuotisjuhlavuosi. Ja ollaan jo sieltä alkuajoista lähtien varsinkin yhden vanhemman perheiden ja silloin eritoten yksinhuoltajaperheiden edunvalvontaa edistetty ja koetettu parantaa sosiaalista, taloudellista ja yhteiskunnallista asemaa täällä Suomessa, ja edelleen se sama työ jatkuu, ja meillä myöskin hyvin tärkeänä on tarjota vertaistukea, tietoa ja muunlaisia tapahtumia yhden vanhemman perheille, ja me näemme yhden vanhemman perheet laajempana kuin yksinhuoltajat tai eroperheet, ja siihen siis kuuluu kaikki perhemuodot, joissa on yksi vanhempi kotona lapsen kanssa. Kiitos. Ja pienperheyhdistys on sitten siinä muutamaa vuotta aikaisemmin perustettu, vuonna 1968 perustettu järjestö, jossa toimii yksinhuoltajat, yhteishuoltajat, vuoroviikkovanhemmat, itselliset vanhemmat ja muut, joiden perhe toimii yhden aikuisen voimin. Ja yhdistys järjestää monipuolista erilaista vertaistoimintaa, retkiä, leirejä, ryhmiä, perhekahviloita ja sen sellaista. Ja sen lisäksi yhdistys tarjoaa vapaaehtoisten kummi-isovanhempien ja mieskavereiden tukea perheille ja pyrkii vaikuttamaan perheisiin vaikuttaviin päätöksiin ja tuomaan perheiden ääntä kuuluviin. Ja sitten voitaisiin mennä panelistien esittelyihin, jos Kaisli ottaa juuri näin jaon pois päältä, niin nähdään toisemme. Eli kerrotko nimesi, puolueesi ja vähän, että minkälainen sun yhteys on yhden vanhemman perheisiin. Ja mä jaan täältä puheenvuoroja. Jokaiselle on noin minuutti aikaa esitellä. Ja minulla täällä ensimmäisenä on Miia Laiho, ole hyvä. Joo, hei vaan kaikille ja mukavaa iltapäivää. On Miia Laiho, kokoomuksen kansanedustaja Uudeltamaalta, lääkäri taustaltani ja toimin sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtajana ja myös valtakunnallisen lastenliiton puheenjohtajana. Ja lasten asiat ylipäätänsä on mulle tärkeitä ja 3 lapsen äitinä toimin ja yritän edistää lapsi- ja perhemyönteistä politiikkaa täällä eduskunnassa. Kiitos Miia paljon esittelystä ja tervetuloa. Ja seuraavana mulla on täällä Pia Sillanpää. Ole hyvä. No niin, hei vain kaikille minunkin puolestaan Sillanpään Pia ja Kokkolasta, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja mä oon kätilö ammatiltani aikaisemmastaan ja myös synnytysvalmentaja. Mulla on 3 lasta itsellä ja tietenkin tuo oman työnikin kautta lapsiperheiden asiat on aina kiinnostanut ja kätilön työssä toki ollut sieltä synnytyslaitokselta asti tekemisissä myös yksinhuoltaja äitien kanssa ja heidän asioita miettimässä. Ja sosiaali- ja terveysvaliokunnassa olen täällä eduskunnassa, niin missä myös näitä asioita pohditaan. Kiitos. Kiitos paljon Pia. Ja seuraavana sitten Minna Minkkinen. Hei vaan kaikille. Olen Minna Minkkinen Tampereelta, Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja ja työskentelen lastensuojelun erityisasiantuntijana. Ja olen viittavaille sosiaalityöntekijä eri gradu tässä parhaillaan tekeillä. Uskallan silti sanoa viittavaille.
Ää, No, mä oon työskennellyt tietysti aikaisemmin sosionomina ja on ollut pitkän uran tehnyt tuolla lastensuojelussa, mutta tähän teemaan tulen erityisesti sillä, että olen sateenkaariperheen vuoroviikkovanhempi. Kiitos. Kiva, kiitos Minna. Ja seuraavana on sitten vuorossa Hilu Kemppi. Tervehdys kaikille ja lämmin kiitos kutsusta. Mä oon Hilkka Kemppi, on toisen kauden kansanedustaja ja keskustan varapuheenjohtaja. Ja tämä paneelin teema oli erittäin lähellä sydäntä. Kiitos, että olen saanut mahdollisuuden tulla tänne. Mä oon äiti ja tietenkin se on tärkeä osa omaa identiteettiä. Olen opettaja ja opettanut lapsia monissa eri kouluissa, että sitä kautta aihe tulee lähelle. Mutta nykyään toimin myös Väestöliiton puheenjohtajana hallituksessa ja Väestöliitto ajaa kaikkien Suomen lasten yhdenvertaisuutta ja minusta tämän päivän teemat linkittyvät oikein keskeisesti myös siihen tonttiin. Teen töitä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, talousvaliokunnassa, eduskunnassa ja pyrin olemaan lasten puolella monellakin tavalla. Kiitos Hilu. Ja seuraavaksi mulla on täällä Oona Haagman. Terve kaikille ja kiitos kutsusta. Te teette erittäin tärkeää työtä. Mä oon Oona Haagman, RKP:n ehdokas. Asun Kalasatamassa ja olen 2 nuoren yksinhuoltaja. Tosin nyt meillä on uusi perhe ja olen saanut sen mukana vielä 2 bonusteiniä. Mun esikoinen täyttää 18 2 viikon päästä, joten jokseenkin löytyy kokemusta näistä asioista. Mä oon pääasiassa työskennellyt yrittäjänä ja nimenomaan yhteiskunnallisen viestinnän ja yritysvastuun parissa. Kiitos kutsusta. Kiitos paljon Oona. Ja sitten on Salli Laukkanen. Joo, hei vaan kaikille. Kuuluuko mun ääni kunnolla? Mä oon nyt Kyllä. kännykällä täällä, niin jes, mahtavaa. Mä oon tosiaan kanssa, mulla on sosionomi kirkon nuorisotyönohjaajan opinnot kesken, ja siis tosiaan KD, kristillisdemokraatilta unohdin sanoa Espoosta. Mä oon itsekin yksinhuoltaja, mun ainokainen aloittaa koulun syksyllä, ja olen koko ikäni ollut, tai siis koko lapseni iän ollut yksinhuoltaja, ja ennen vanhemmuuttani olin 5 vuotta vaativassa lastensuojelussa päihde- ja mielenterveys nuorten kanssa laitosohjaajana. Ja sitä kautta tulee tämä teema ja nämä teemat tosi lähelle, että on itse osa-aikatyössä ja tällä hetkellä ollut vuoden pitkäaikaisessa sairasloman lääkillisen reumaan sairastumisen takia, että tätä tartuntapintaa näihin teemoihin niin kyllä löytyy nyt valitettavasti. Joudun sanomaan, että olen kokemusasiantuntija näissä asioissa. Ihan mieletöntä, että sain tulla tähän paneeliin ja odotan tosi kivaa keskustelua tästä kyllä. Kiitos. Kiitos Salli. Ja sitten on Helena Marttila. Joo, tervehdys vaan kaikille ja hienoa ensinnäkin, että tämän aiheen teemoilta vaalipaneeliin järjestetään. On tosiaan SDPn tuore kansanedustaja Uudenmaan alueelta Espoosta ja itsekin itse asiassa sosionomien kautta koulutukselta silloin muun muassa lastenkodissa myös ollut töissä, mutta tähän kansanedustajaksi hyppäsin suoraan lastensuojelun sosiaalityöstä ja tosiaan erityisesti sitten tietysti siellä tämäkin teema yhtenä aiheena, mutta sen ohella toimin demarinaisten puheenjohtajana ja tietysti tiedämme, että myös tämä on monella tapaa naiskysymys, vaikka on muitakin yksinhuoltajia, mutta erityisesti se on yksi näkövinkkeli, mistä tätä katson. Ja itselle lapset on ollut yksi keskeisimmistä syistä, miksi ylipäätään lähdin mukaan politiikkaan. Ilahduttaa nähdä, että täällä on sosiaalialan osaamista tänään linjoilla, niin odotan innolla keskustelua. Kiva. Kiitos Helena. Ja sitten on vielä Fatim Diarra. Ole hyvä. Kiitos oikein paljon. Joudun pahoittelemaan tähän alkuun, että tulin tuuraamaan tähän paneeliin Inka Hopsua, joten mulla on täällä eväät mukana, mitkä aion syödä tämän paneelin aikana, sillä itse ainakin tiedän, että ellen muista syödä ruokaa, niin minusta tulee kärttyinen ja se ei tee kenellekään hyvää, joten pahoittelen kaikin paneelia katsovia, että täällä joku mussuttaa, mutta pidän silloin mikrofonin pois päältä, ei hätää. Eli
Mun nimi tosissaan on Fatin Diarra ja mä oon vihreiden kansanedustaja täältä Helsingistä ja oli tosi kiva tulla tähän paneeliin puhumaan, sillä mun omassa perheessähän kävi sillä tavalla, että mun isäni menehtyi äkilliseen sydänkohtaukseen, kun oli 21-vuotias, joka tarkoitti, että meidän äiti jäi sitten yksin mun pikkuveljen kanssa, jotka oli silloin 14, 11 ja 9-vuotiaita. Ja niin kuin mä oon siinä tavallaan seurannut koko käytännössä oman aikuisuuteni, tukenut meidän äitiä siinä ja ollut äidin kanssa siinä tilanteessa ja auttanut, mutta kyllä kun meidän äitiä on tukenut ja nähnyt, mitä se yhden vanhemman perheessä 3 teini-ikäisen äärimmäisen villin pojan kanssa on, niin sen todellisuuden ja niiden haasteiden sovittaminen on sellainen, joka on niin kuin kyllä omaa aikuiseksi kasvua valtavasti värittänyt ja on saanut onneksi poikia paljon hoitaakin, mikä on ihanaa nyt aikuisen, kun ne on niin älyttömän läheisiä, koko ajan perhechatti pärisee tuolla. Mutta tavallaan se on se perspektiivi, mistä mä tätä katson. Ja sitten olen toiminut siis, mä olen Helenan kanssa samaa mieltä, että on ennen kaikkea myös naiskysymys. On totta kai niin, että myös miehet toimii yhden vanhemman perheessä, mutta tämä on myös niin kuin sukupuolittunut kysymys niin kuin hoivaan koko meidän yhteiskunnassa. Ja olen Joo. toiminut viimeiset 6 vuotta Naisliitto Unionin puheenjohtajana, nyt puheenjohtaja yhtä lastensuojelujärjestöä, eli yhteistä lapsenjärjestöä. Kiva olla täällä. Hyvä, kiitos. Ja saa syödä, emme estä sitä. No niin, kiitos esittelyistä. Tulikin kiinnostavia asioita ja kiinnostavia erilaisia kontakteja yksinhuoltajuuteen ja yhden vanhemman perheisiin. Ja tosiaan sitä sosiaalialan kokemusta on tässä nyt tosi paljon. Mennään ensimmäiseen varsinaiseen kysymykseen. Eli meille kantautuu osallistujien kokemuksia paljon siitä, että hyvinvointialueiden ja kuntien palvelut ei toimi sillä tavalla, joka tukisi aina yhden vanhemman perheitä tai olisi niin joustavia, mitä vaaditaan taas yhdeltä vanhemmalta joustavuutta omassa elämässään ja arjessaan, että se kaikki toimisi. Mitä ajattelet ja mitä puolueesi tekee sen eteen, että palvelut tukisivat vanhemman jaksamista? Otetaan semmoiset napakat 1 minuutti per nuppi vastaukset ja lähdetään toisesta päästä liikkeelle. Fatim voi aloittaa. Kiitos. No yksi sellainen tosi selkeä asia on se, että miten voidaan sitä hoivavastuuta jakaa niin kuin järkevällä tavalla. Ja siinä se, että Helsinki on tehnyt uusia tukipäätöksiä hallituksen aika massiivisten sote-sektorin leikkausten jälkeen. Me ollaan vihreät on Helsingissä ajanut siis käytännössä sote-puolelle sitten taas erillistä rahoitusta siihen, että ollaan saatu se järjestötoiminta jatkumaan, koska hallituksen leikkaukset on osunut erityisesti yksinhuoltajiin ja sitten yhden vanhemman perheisiin. Niin sen takia ollaan peruttu niitä leikkauksia, mitä hallitus on nyt tässä tehnyt, ja siitä ei päästä mihinkään. Me tiedetään myös, että hallitus on heittänyt uutta 170 miljoonan euron leikkausta, ja mihinkä muualle tämä tulee sitten osumaan kuin sitten sinne pieniin perheisiin ja perheiden palveluihin. Eli ajattelen se, että pystytään sitä hoivavastuuta jakamaan niin, että voidaan saada kunnan puolelta tukea siihen. Sekä sitten se, että meillä neuvolatoiminta toimii järkevästi, että sitten meillä on perhekeskuksia, missä aidosti pystytään tukemaan sitä vanhempien jaksamista ja lasten jaksamista, varsinkin jos tulee sitä ongelmatilanteita. Yritin olla tiivis. Kyllä, oli oikein tiivis. Kiitos. Ja sitten Helena. Joo, no kyllä SDP:n keskeinen lupaus on myös se, että ennen kaikkea turvataan näiden palvelujen resurssit. On sitten kyse tietysti kun palveluista, päivähoidosta tai koulusta tai asukaspuistoista, mutta sitten sote-palveluista ja siellä erityisesti ennaltaehkäisevät palvelut. On myös tosi huolissani tämän päivän lehtitiedoista siitä, että onko osumassa lisäleikkauksia nimenomaisesti lastensuojeluun tai ennaltaehkäiseviin perheiden palveluihin, ja me tiedetään jo nämä järjestösektorin haasteet, niin totta kai täytyy sielläkin turvata niitä resursseja. Tiedostetaan se hoivavastuun jakautuminen, mikä tässä jo nousi, niin sitä pystytään auttamaan sillä, että ne palvelut on saatavilla ja pystyy esimerkiksi työtä ja perhe-elämää yhdistämään. Sen ihan käytännössä toki sitten myös, mitä voidaan tehdä, niin esimerkiksi neuvolan aikoja tarjota iltaisin ja viikonloppuisin niin, että se on mahdollista, tai järjestää lastenhoitoa vaikkapa sitten vanhempain illan ajaksi, ja nämä on tietysti myöskin osaltaan vähän rahakysymyksiäkin. Hyviä pointteja. Kiitos. Salli. Joo, tosiaan meillä on KD:lla tässä vaaliohjelmassa
tällä kaudella niin on äärimmäisen niin kuin keskiössä on nimenomaan lapset ja nuoret. Ja meillä niin kuin yritetään panostaa siihen ennaltaehkäisyyn nimenomaan. Ja me nähdään, että se lähtee sieltä varhaiskasvatuksesta ja sieltä koululta. Ja se, että miten saadaan niin kuin, enemmän sitä resurssia sieltä, niin kuin, että siihen yhteistyöhön koulun ja kodin välillä. Koska siellä koulu on ihan, ja samoin esiopetus on aivan äärimmäisen avainasemassa siinä, että huomataan ne huolet siellä perheessä, huomataan se vanhemman jaksaminen ennen kuin kukaan muu siitä välttämättä edes ehtii niin kuin juuta tai lammasta sanoa. Että se on niin kuin semmoinen se varhainen puuttuminen ja nimenomaan, että se resurssi menee sinne esiopetukseen ja sinne kouluun, että se tullaan niin kuin sieltä sitä kautta, että saadaan yhdessä tuettua. Me uskotaan, että se myös niin kuin tukee sitä jaksamista ja se myös sitä, että se avun saanti on oikea-aikainen. Ei ole mitään rasittavampaa yhteiskunnalle kuin korjaava sosiaalityö tai korjaava mielenterveystyö. Ja se on semmoinen palvelus, mitä me emme halua lapsillemme tehdä, että he joutuvat tänne korjaavan piiriin, vaan nimenomaan ennaltaehkäistä. Nähdään, että se lähtee sieltä koulun ja kodin yhteistyöstä, ja sen takia me halutaan sinne esiopetukseen ja koulumaailmaan enemmän niitä resursseja, tai ainakin laittaa ne oikeisiin paikkoihin. Hyvä, kiitos paljon. Sitten Oona. Kiitos. Mä kyllä ajattelen, että ehkä semmoinen niin kuin ensisijaisen tärkeä asia olisi nimenomaan näille perhepalveluille saada kokonaiskuva. Et nehän on tällä hetkellä aika pirstaloituneita ympäriinsä ja niitä on aika vaikea löytää. Tähän nyt Helsingin kaupunki voisi panostaa paljon ja muutkin kunnat tietenkin Suomessa. Mä ajattelen myös, että ehkä jos puhutaan Helsingin kaupungin kaavoituksesta, niin voidaan ajatella, että tämmöistä niin kuin yhteisöllisyyttä voidaan kasvattaa jo niin kuin siinä vaiheessa, kun aletaan suunnittelemaan uusia alueita. Esimerkiksi niin, että meillä voisi olla päiväkoteja, seniorikeskuksia ja tämän tyyppisiä niin kuin palveluita, jotka myöskin tuottaa semmoista niin kuin vanhan ajan talkoohenkisyyttä ja sen tyyppistä vuorovaikutusta ja ehkä vahvistaa sitten yhteisöä niin kuin sitä kautta. RKP:llahan on tietenkin vahvasti tämä yhdessä tillsammans-teema ja perheet, nuoret ja lapset on niin kuin ihan siellä niin kuin prioriteettina. Myös sen takia, että me tiedetään varsin hyvin se, että jos nyt ei investoida, niin se maksaa meille huomattavasti enemmän myöhemmin. Ja mitä tulee nimenomaan näihin maksuihin ja talouteen, niin kyllä mä sanoisin, että yksinhuoltajalla niin on aina tarve saada jonkinlaista taloudellista tukea. Se on tavallisempaa tietenkin, kun etenkin jos yksin vastaa koko perheen taloudesta, niin tämmöinen niin kuin Helsinki-lisä, joka on nyt jo olemassa, sehän tällä hetkellä on vaan niin kuin 1-vuotiaaseen asti rajattu, niin mä koen kyllä, että se pitäisi laajentaa 3-vuotiaaseen asti, jolloin sitten perheellä voisi olla eri lailla mahdollisuuksia pysyä ehkä kotona pitempään, tai ainakin se antaisi paljon enemmän vaihtoehtoja. Ja sen Helsinki-lisän lisäksi mä ajattelen, että kyllä perheitä pitäisi tukea nimenomaan laajemmin niin, että niitä vaihtoehtoja löytyisi. Hyvä, kiitos. Ja sitten Hilu Kemppi seuraavana. Kiitoksia. Erittäin laaja ja vaativa kysymys, mihin varmasti on monenlaisia vastauksia. Mä lähdin miettimään, että mikä on kaikkein ehkä tärkeintä, jos me mietitään niin kuin yhden vanhemman perheitä ja yksinhuoltajaperheitä, niin se niin kuin merkittävin ero ehkä 2 huoltajan perheisiin tai monen huoltajan perheisiin on sellainen, että se perhe on niin kuin vähän haavoittuvampi. Eli kun on yhden huoltajan varassa, niin silloin esimerkiksi taloudellinen tilanne, tämän yhden ihmisen työtilanne tai terveys tai muut elämäntilanteet, niin saattavat iskeä voimakkaammin sen lapsen elämään ja koko perheen arkeen. Ja sen takia minusta niin kuin yhteiskunnan palvelut on aivan keskiössä siinä, että meidän lapset voi kasvaa yhdenvertaisesti. Ja erityisesti tämän kohderyhmän osalta yhteiskunnan pitää kyetä tarjoamaan turvaverkkoa, palveluita ja tukea erilaisiin elämäntilanteisiin. Ennaltaehkäisevä työ, sosiaalialan palveluiden saatavuus,
myös toki terveyspuoli, mutta ennen kaikkea sosiaalialan palvelut, eroauttamista, erilaisia tuen muotoja, niin näitä pitää pystyä priorisoimaan. Ja nyt minä näen tismalleen päinvastaista kehitystä. Et nyt kun leikataan jättisummia sosiaali- ja terveyspalveluista, järjestöiltä, niin syödään hengiltä sosiaalialan kykyä auttaa ennaltaehkäisevästi ja tukea kaikkialla Suomessa tasa-arvoisesti joka ikisessä suomalaisessa kunnassa. Ja siksi keskusta puhuu voimakkaasti nyt lähipalveluiden puolesta. Siksi me haluamme turvata sen perusrahoituksen, että sosiaalialan palveluita voi saada jatkossakin omasta kotikunnasta ja ne on kaikkien suomalaisten oikeus siinä tilanteessa, kun tukea tai apua tarvitsee. Talouden osalta Joudutaan menemään eteenpäin. Saat jatkaa seuraavassa kysymyksessä. Joo. Kiitos. Ja sitten on Minna seuraavana. Joo, kiitos puheenjohtaja. Edellisiin ehkä lisänä jotenkin haluaisin nostaa sen, että meidän täytyy ymmärtää monenlaisten perheiden moninaiset tarpeet, että kun me ymmärretään perheiden moninaisuus, niin sieltä sitten kyllä erittäin moni perhe hyötyy siitä. Erityisesti me täytyy kielet, taloudelliset mahdollisuudet, kuinka monta vanhempaa siellä on, onko siellä 1, 2, onko siellä apilaperheitä, onko siellä enemmän vanhempia. Ja jotta tämä on mahdollista, niin ammattilaiset tarvitsee koulutusta siihen ja resursseja myös, että se pystytään toteuttamaan, että ei riitä, että olemme tietoisia, jos meillä ei ole tosiasiallista mahdollisuutta sitten niin kuin toteuttaa sitä meidän hyvää työtämme. Ja sitten se, mikä ehkä ei ole vielä tässä noussut, niin on Vasemmistoliiton pitkäaikainen tavoite saada verotusoikeus alueille niin, että se olisi ne tulot myös hyvinvointialueilla omissa käsissä. Niin me nähdään, että se on yksi ratkaisu siihen, että me saadaan niitä laadukkaita palveluita tuotettua. Kiitos. Hyvä, kiitos. Hienoja asioita tulee esille. Pia seuraavana. Kiitos. Mä lähtisin siitä, että meidän täytyy huolehtia meidän Suomen talouskuntoon, jotta me saadaan nämä meidän rahat riittämään tämän hyvinvointiyhteiskunnan pyörittämiseen jatkossakin. Ja siitä syystä, vaikka osa näistä meidän leikkauksista ja säästöistä, mitä ollaan tehty, on tosi kipeitä, mutta ne on välttämättömiä kuitenkin, että me saadaan ne meidän varat kohdennettuja riittämään juuri heille, jotka sitä eniten tarvitsee tässä maassa. Meillä on perinteisesti Suomessa ollut tosi hyvät neuvolat, kouluterveydenhuolto, sosiaaliset palvelut, kaikki mahdolliset erilaiset palvelut. Ja se, mikä on tärkeintä, että me saadaan jatkossakin näissä pysymään päteviä työntekijöitä ja riittävällä palkkauksella. Ja huolehditaan siitä, että silloin kun yksinhuoltajat tarvitsee sitä apua, niin sitä on heille nopealla aikataululla saatavilla. Että se, mikä ero mun ajatuksen mukaan yksinhuoltajilla on se suuri ero niin kuin 2 vanhemman perheisiin, on se, että jos tarvii sitä joustoa, että haluaa mennä tekemään jotain omaa juttua ja muuta, niin sun tarvii aina miettiä, että kuka sitä lasta hoitaa. Ja tällaiseen tarvitaan tukiperhetoimintaa, kotipalvelua. Meillä on tuolla Soitessa Kokkolan alueella ollut tämä vauvatiimitoiminta pitkään, johon tutustunut tietenkin oman työni kautta ja erittäin hyvää. Siellä otetaan koppia tulevista yksinhuoltajista jo raskausaikana, sovitaan työntekijät, jotka sitten tulee tapaamaan äitejä jo synnärille ja jatkavat sieltä perheiden kanssa tai näiden äitien ja vauvan kanssa sitten yhdessä, auttavat kotitöissä, kaikessa tällaisessa, mihin sitä toista aikuista tarvii silloin, kun itse on kuormittunut. Järjestöjen rahoituksesta ollaan tietysti... keskeyttämään valitettavasti tässä vaiheessa. Sitten seuraavassa pääset jälleen sitten jatkamaan. Kiitos paljon. Ja Mia sitten vielä. Joo, kiitos. Tosiaan laaja kysymys. Itse näkisin, että nyt kun on hyvinvointialueet, niin se kuntien ja hyvinvointialueen yhteistyö on tässä erityisen tärkeää lasten ja perheiden näkökulmasta, miten se toimii, miten ne kunnan palvelut, päiväkoti, koulu ja toisaalta ne soten palvelut, esimerkiksi oppilashuolto saadaan siihen joustavasti mukaan.
Ja miten sitten yhden vanhemman perheissä se arki soljuu ja käytännössä, että miten työn pystyy yhdistämään päiväkotilapsen tai kouluikäisen lapsen elämään, miten voidaan siinä joustaa, miten työelämä voi joustaa ja miten sitten ne palvelut tarvittaessa tukee esimerkiksi, jos terveydellisesti tulee haasteita tai itse sairastuu. Mutta tässä varmaan palataankin näihin, mutta esimerkiksi kunnassa päiväkotiajat, miten joustavat ne on. Puistoruokailupäätös me tehtiin eilen Espoon valtuustossa, mikä sekin tukee harrastusmahdollisuudet. Meillä on hallitusohjelmassa, mutta myöskin monessa kunnassa tätä harrastustoimintaa ja nimenomaan se tukee yksin huoltajia usein, koska he ovat vähän varaisempia sitä kautta. Ja sitten juuri nämä joustavat vastaanottoajat, esimerkiksi iltaisin. Niin ehkä tässä alkuun näitä. Hyvä, kiitos paljon. Ja sitten mennäänkin seuraavaan kysymykseen. Ja tosiaan kyllä palataan itse asiassa, mitä tuossa sanoittekin, niin varsinkin tuohon työn ja perheen yhdistämiseen. Ja tässä tulikin nuo päiväkotien aukioloajat, jotka on meidän kohderyhmässä noussut tosi tärkeäksi. Esimerkiksi, että haluaisivat kuulla tässä paneelissa siitä. Kiitos, että sen nostitte. Lisäksi se, että jos julkisen liikenteen palvelut vielä tästä harvenee, kunnasta riippuen, niin sitten ei ole mahdollista oikeasti hakea sitä lasta ajoissa, jotta pystyisi töitä tekemään. Tämmöisiä meidän kuulijat etukäteen esimerkiksi nostivat esille. Mutta mennään sitten seuraavaan kysymykseen, ja se on tämä työllisyys ja työllistyminen. Ja ihan semmoisena pienenä introna tähän, niin varmasti sen tiedättekin, että on huomattavan iso ero siinä, että kuinka paljon vanhemmat työllistyy, jos on yhden vanhemman perhe tai kahden vanhemman perhe. Siinä on jopa 13% ero, ja se on ihan huima. Ja kuitenkin on tiedossa, että monet yhden vanhemman perheiden vanhemmat haluaisivat tehdä töitä, jos se vain olisi mahdollista, jos se työ ja perhe voisi yhdistyä niin, että ei tarvitse kummastakaan luopua. Ja mehän tiedämme, että työstähän se luovutaan ensin ennen kuin siitä lapsesta ja perheen hoitamisesta. Ja työnantajana hyvinvointialueen meidän mielestämme pitäisi ymmärtää tätä vanhemmuutta ja monimuotoisia perheitä. Ja miten sitä voisi tukea niin, että se vanhempi sieltä kotoa sinne töihin pääsee, kun varmasti motivaatioita töitä tehdä olisi. Niin kysymyksenä olisikin sitten, että miten sinun puolueesi on ajatellut järjestää sen, että yksin lapsiperheen arkea pyörittävät vanhemmat pystyisi yhdistämään työn ja perhe-elämän. Ja otetaan tähän semmoinen noin puolentoista minuutin pätkät kaikilta. Jos menee vähän yli, ei haittaa. Ja mä täältä taas huutelen, niin otetaan sieltä Helena ensimmäiseksi. Joo, tosi oleellinen kysymys ja tietysti nyt senkin vuoksi, että työllisyyspalveluthan on nyt siirtynyt kuntien vastuulle ja niistäkin näissä vaaleissa pääsee sitten äänestämään. Tietysti meillä täytyy olla laadukkaat työllisyyspalvelut. Voi olla, että niin kuin etäpalvelujen kehittäminen saattaa palvella myös osaa, että siinä säästää sitä matka-aikaa, että on käytännössä mahdollista osallistua esimerkiksi työllisyyspalveluihin. Tietysti silloinkin tulee taas, että pitääkö olla jopa ihan lastenhoitoakin tarjolla, mutta se, että saa sitä tarvittavaa tukea siihen työhönhakuun. No sen ohella sitten tietysti täytyy olla työpaikkoja ja tietenkin toivottavasti työnantajillakin myös halukkuutta ja uskallusta palkata niin kuin yhden vanhemman perheistä aikuisia, ja olen todella huolissani, ja meidän puolue tietysti huolissaan näistä työelämän heikennyksistä, mitä on tulossa esimerkiksi irtisanomissuojaan tai määräaikaisten sopimusten helpottamiseen, ja voiko johtaa jopa siihen, että jos joutuu olemaan sairaan lapsen vuoksi pois töistä, niin onko se peräti irtisanomissyy sitten kohta, niin nämä nyt tietysti on sitten oma kysymyksensä täällä ihan valtakunnan tasolla. No yleisesti sitten tietysti se, että se on mahdollista se töihin meneminen, että silloin puhutaan tämmöistä loma-aikojen vapaa-ajan palveluista lapsille, ja tämä esimerkiksi, minkä Mia mainitsi, puistoruokailu on ihan loistava, että tiedetään, että kesäaikoinakin on pitkiä aikoja, että pienetkin koululaiset saattaa sitten joutua näissä perheissä olemaan ilman aikuista, niin silloin on ensisijaisen tärkeää turvata tietenkin asukaspuistojen kaltaisia palveluja, ja puistoruokailu on siihen sitten vielä oikein hyvä lisä, ettei ainakaan jää siitä kiinni, että joutuu sitten vaikka kesäksi jäämään
työttömäksi sen vuoksi, että ei tiedä minne laittaa lapsia. Leiritoiminnat erikseen vielä, mutta tällaisia asioita. Tosikin tärkeitä ja hyviä pointteja, kiitos. Ja seuraavana sitten Oona. Joo, kyllä mäkin olen sitä mieltä ehdottomasti, että me tarvitaan joustavuutta työoloihin ja nimenomaan tätä ymmärtämistä, että ehkä tämmöinen pieni niin kuin kohdantaongelma on se, että tuntuu, että etenkin niin kuin yksinhuoltajilla tai erimuotoisilla perheillä ja kaupungin välillä niin ei ole ihan niin vahvaa tämmöistä niin kuin vuorovaikutuksellista kanavaa. Tähän mä kyllä panostaisin paljon, että mun mielestä ei ehkä ihan riitä, että perheitä tai yksinhuoltajia kuunnellaan, vaan myöskin se, että pitäisi olla tämmöinen niin kuin enemmän vuorovaikutusta ja todellista sellaista, joka sitten tietenkin edesauttaisi sitä, että me saataisiin vietyä eteenpäin just niitä asioita, mitkä on tarpeellisia. Tähän työllisyyteen liittyen mä halusin alleviivata vielä, että mun mielestä olisi tärkeää, että me saataisiin niin kuin yhdisteltyä erilaisia työmalleja. Muun muassa yrittäjyys on yksi niistä, että tavallaan esimerkiksi palkkatyön ja yrittäjyyden yhdistely, niin sen pitäisi olla niin helpompaa kuin mitä se on tällä hetkellä. No tietenkin tämmöiset kaikki iltapäivätoiminnat ja muuta, mitä päiväkodit tai koulut voi järjestää, niin nehän on erittäin tuettavia, koska ihmisillä on erilaisia työaikoja. Ja niin joo, kyllä mä sanoisin myös, että ehkä niin kuin vanhemman jaksamiselle niin olisi myös niin kuin hyvä tarjota tai niin kuin vähän panostaa enemmän siihen, että miten esimerkiksi yksin Helsingissä asuva ilman vahvaa tukiverkostoa, jos vaikka vanhemmat asuu muualla tai niitä ei ole, niin kyllä siis tämmöinen, että pääsee myöskin vähän hoitamaan itseään ja omiin harrastuksiin tai vaikkapa tapaamaan uusia ihmisiä, niin tämmöiset asiat on myös tosi tärkeä osa tätä meidän hyvinvointia ja miten me rakennetaan tämmöistä elinvoimaista kaupunkia. Kiitos. Se oli hieno näkökulma, kiitos siitä, vähän uudenlainenkin. Ja sitten Miia Laiho seuraavaksi. Joo, no mä ajattelisin, että tässä on yksinhuoltajat on hyvin niin kuin erilaisessa asemassa liittyen siitä, että minkälainen työ on ylipäätänsä ja kuinka paljon siinä pystyy esimerkiksi tekemään etätöitä tai myöskin työnantajan kanssa sit neuvottelemaan siitä, että mihin ne työajat sijoittuu. Et jos ne on iltapainotteista, niin se on aika haastavaa, jos ei työpaikka jousta, jos ei niin kuin kaupungilta löydy päiväkotipaikkoja sinne iltaan. Että se on oleellisen tärkeä myöskin sen työllistymisen kannalta. Sitten täällä tuli jo esille se julkinen liikenne, se on tosi tärkeä. Itse istun tuolla HSL:n hallituksessa ja kyllä se, että miten se julkinen liikenne toimii, erityisesti nyt sitten huomioiden vuorotyöntekijät ja usein ne, jossa ollaan palvelualoilla ja myöskin ne koulut, missä ne sijoittuu, päiväkodit, koulut, terveydenhuoltopisteet, että näitä pitää siellä niin kuin poliittisesti vahtia, että ne tulee siellä huomioitu, että on mahdollisuus siihen. Sitten sen verran korjaan tässä, Marttisen nosti esiin sairaalapsen hoidon takia poissaolot, niin en ole kuullut, että tähän olisi tulossa mitä lainsäädännöllistä uutta muutosta, että kyllä se edelleenkin siellä laissa on, eikä sitä olla poistamassa. Sitten tässä leiritoiminnasta kesäisin, niin tämähän on aika oleellisen, kun ei ole kahta vanhempaa, jotka voisi sitä kesää lomaa vuorottaa, niin että millä tavalla olisi mahdollisuus osallistua sellaisille myös kesäleireille ja päiväleireille, jotka eivät maksaisi paljon, koska ne on aika kalliita ne kesä. Muistan omien lapsien kohdalla, ne ei mitään halpoilua, että ei siinä nyt montaa viikkoa, että just se 1 viikko, vaikka itselläni ei ollut toimeentulo-ongelmia, niin kuitenkin oli ne ihan hintavia. Sama juttu iltapäivähoidon suhteen, niin kyllähän ne maksut tietenkin myöskin haastaa miettimään sitä, että käyttääkö iltapäivähoitoa. Kiitos. Kiitos paljon tärkeistä pointeista. Ja seuraavaksi sitten Pia Sillanpää. Kiitoksia. Tässä on tullut tosi hyviä puheenvuoroja jo kollegoilta, enkä lähde niitä kaikkia toista, on helppo olla samaa mieltä. Muutama lisäpointti, niin asumista ja asumispolitiikkaa, niin me haluttaisiin varmasti perussuomalaisissa priorisoida sitä, että meidän
työtä tekevät ja työssä käyvät yksinhuoltajat, niin kuin kaikki perheet ja kaikki vanhemmat, niin asumisessa priorisoidaan, että heillä on kohtuullisen matkan päässä päiväkoteja, koulut, julkinen liikenne, että sinne työhön on helppo mennä. Itse ajattelisin näin niin kuin äkkiseltään, että tunti aamulla, tunti illalla on aivan maksimiaika, mitä voidaan käyttää työmatkaan niin kuin yhteenlaskettuna, että sä viet sen lapsen hoitoon ja vielä suoriudut töihin siitä. Että jos se aika on pidempi, niin alkaa olemaan aika haasteellista sen lapsen päivähoidon pituuden ajan. Ja tietenkin tarvitaan sitten työpaikoilta ja päiväkodeista joustoja aukioloaikojen suhteen. Kyllä mä toivoisin työpaikoilta myös sellaista joustoa, että jos meillä on yksinhuoltajaäitiä ja pieniä lapsia, niin ihan pisimpiä iltavuoroja minun mielestäni ei pitäisi ainakaan velvoittaa yksinhuoltajilta tai perheäideltä, että esimerkiksi jos iltavuoro loppuu 10-11 maissa, niin ainakin aikaisemmin on ollut mun käsitykseni mukaan sillä lailla, että sä et voi hakea sitä lasta enää yöksi sitten kotiin, vaan lapsi jää nukkumaankin sinne päiväkotiin, ja siinä saattaa tulla aika pitkiä päiväkotioleskeluita sitten, että mikä ei varmastikaan ole kenenkään etu, että joustoja puolin ja toisin tämmöisiin asioihin. Ja työelämäuudistuksethan voi nähdä myös niin kuin positiivisena asiana, sen haluaisin nostaa tähän, että meillä yrittäjät todennäköisesti jatkossa uskaltaa työllistää helpommin ja riskittömämmin sen ensimmäisen työntekijän, jolloin työtä on enemmän tarjolla ja sitä kautta hyvinvointia yksinhuoltajille ja kaikille perheille. Kiitos. Kiitoksia paljon. Ja seuraavaksi Salli Laukkanen. Joo, kiitos. Ihan mielettömän hyviä puheenvuoroja. Mä tässä vaiheessa sanon, että mä joudun kohta vähän säätämään mun puhelinta, että älkää sitten ihmetelkö, jos katoan näytöstä tai vähän tärise. Mutta meillä on niinku tämmöinen ajatus tässä, että yhteisö yhdessä yhteisön hyväksi. Ja se on nimenomaan niinku sitä, että just tämä, että itse olen olen yksinhuoltaja ollut kohta 7 vuotta, ja se niin kun, just tämä tukiverkon puute on aika kova, että siinä vaiheessa niin kun, miten sitä voi kunta ja hyvinvointialue tulla tukemaan, niin on just esimerkiksi tämä iltapäiväkerhotoiminta ja se, että olisi semmoinen niin kun malli, tämä nyt menee ehkä vähän jopa tuonne niin kun, eduskunnan niin kun pelikentälle, mutta jos sitä pystyisi, niin kuin nyt kun ne työllisyyspalvelut siirtynyt kunnille, että pystyisi laittaa semmoista toimintamallia, että olisi niin kuin mahdollisuus tehdä osa-aikatöitä niin, että sitä kuitenkin niin kuin hyvinvointialue tai kunta tukisi. Ja se, että sun ei tarvitsisi tehdä yksinhuoltajana aina sitä 8-10 tunnin työpäivää. Lapsi kärsii, äiti kärsii, isä kärsii, kuka ikinä siellä onkaan. Niin kuin yksin lapsen tai lasten kanssa, että se olisi niin kuin semmoinen ihan mieletön ja sitten ne teinit, jotka haluavat lisäpisteitä esimerkiksi tulevia kesätöitä varten, samalla tavalla kuin on kirkoissa tämä isostoiminta, niin saman tapasta voisi olla myöskin, niin kuin, että otetaan niitä teinejä, niitä vanhempia lapsia, niin kesälomalla, kesäsetelillä esimerkiksi tuetaan sinne puistoihin töihin ja tämmöistä niin kuin kummeilua tietyllä tavalla, niin he voisivat sitten tästä esimerkiksi saada vaikka sitten lisäpisteitä sitten työnhakuun ja lähtevät ammatillisen koulutuksen piiriin, että niin kuin tämmöisiä yhteisö yhdessä yhteisö hyväksi. Tuo oli todella uusi ja raikas näkökulma, kiitos siitä. Ja sitten Fatim Diarra. Kiitos paljon. Mua ehkä vähän nimi tuossa kun perussuomalaisten edustaja puhui tästä asumisesta ja asumisen tukemisesta, kun kuitenkin juuri ollaan leikattu merkittävästi asumistukea, ja se on kohdistunut isosti myöskin yhden huoltajan perheisiin. Me tiedetään, että lapsiperheissä asumistuen saajissa korostuu juurikin yhden huoltajan perheet, ja kuitenkin näitä perheitä on se 56 000 kappaletta, ja sitten varsinkin suoja-osan poisto vielä siihen on johtanut siihen, että keikkatyön vastaanottaminen, pienen määrän työn vastaanottaminen itse asiassa on muuttunut kannattamattomammaksi juurikin yhden huoltajan perheille ja niille perheille, joilla on ollut matalat tai pienet tulot, että ei kyllä vastaa lainkaan toimenpiteet tätä tavoitetta.
ajattelen juurikin, että meidän pitäisi tehdä sellaista politiikkaa, joka tukee siihen, että kaiken työn vastaanottaminen on aina kannattavaa. Ja sitten taas palvelupuolelta kunnan vastuulla on huolehtia siitä, että varhaiskasvatus joustaa niin, että silloin kun saa sitä työtä vastaan tai pääsee siihen työuraan kiinni, pystyy sitten laittamaan ne omat rakkaat sinne varhaiskasvatuksen piiriin. Ja tämähän tarkoittaa joustavuutta, tarkoittaa sitä, että varhaiskasvatus toimii myös iltaisin sekä toimii myös eri aikaan, koska ei maailma toimi enää 8–4. Samaan aikaan myöskin on tämmöinen tosi hyvä työkalu, eli Väestöliitto on kehittänyt tämmöisen perheystävällisen työpaikan mallin, ja mä oon itse aina kun mä oon ollut jossain esihenkilönä, mä oon ottanut sen käyttöön niissä organisaatioissa, mitä on johtanut. Ja se pakottaa organisaation istumaan alas kaikkien organisaation työntekijöiden kanssa ja käymään läpi sen, että hei, minkälaisia hoivavastuita meillä oikeastaan on. Koska helposti, jos ihmiset on kasvaneet itse 2 vanhemman perheessä tai elää 2 vanhemman perheessä, niin on oletus siitä, että sumplitaan puhelimella ja tämä homma toimii. Mutta mikäli näin ei ole vaikea ymmärtää, miten yhdellä huoltajalla itse asiassa sen arjen pyörittäminen vaatii aikamoista jonglööräämistä, niin sen takia mä ajattelen, että tämä Väestöliiton työkalu siitä, että miten pystytään työpaikkojen siellä yhdessä organisoimaan se arki sillä tavalla, että myös työ joustaa sen elämän mukana. Sillä me ei käydä töissä töiden takia, vaan me käydään töissä sen takia, että meillä on aikaa ja varaa sitten elää sitä hyvää elämää ja pitää huolta meidän pienistä. Mutta tähän on valtavan mahtavia työkaluja tarjolla. Kiitos. Kiitos. Tuo oli hyvä, että toit. Enpä ole semmoisesta itse esimerkiksi kuullutkaan. Kiitoksia siitä. Ja sitten Hilu Kemppi. Noin, Fattiin vei mun repliikkini perheystävällisistä työpaikoista, mutta se on just näin, että perheystävällisten työpaikkojen malli on kehitetty ja näissä vaaleissa meillä, jos me yhdessä päätetään, niin meillä on mahdollisuus tehdä Suomeen, paitsi kehittää työpaikoilla tätä perheystävällisyyttä, mutta myös suoraan tehdä Suomeen 500 000 perheystävällistä työpaikkaa. Ja se olisi aika iso saavutus, jos me yhdessä päätetään, että me poliitikkoina, valittuina monet erilaisiin tehtäviin ympäri Suomen johdettaisiin kuntia ja hyvinvointialueita perheystävällisiksi työpaikoiksi. Ja omissa työpaikoissamme, näissä valtion ja julkisen puolen työpaikoissa huolehdittaisiin perheystävällisyydestä, niin sanoisin, että se olisi aika hyvä alku perheystävällisiin käytäntöihin. Ja siellä tunnistetaan yhden huoltajan perhetilanteet ja pyritään myös tuomaan siihen ihan konkreettista auttamista, että miten heitä voitaisiin työpaikalla tukea paremmin. Mä tein tämmöisen selvityksen ensimmäisellä kaudellani eduskunnassa lapsiperheköyhyydestä ja törmäsin siihen, että lähes puolessa köyhistä lapsiperheistä on töissä käyviä huoltajia. Siinä on erityisesti yliedustettuna yksinhuoltajaperheet ja yhden vanhemman perheet. Ja syitä on varmaan monia, ne kaikki pitäisi ratkaista. Elämisen kustannukset on niin kuin yksi tontti ja siihen voidaan kunnissa ja hyvinvointialueilla vaikuttaa, että elämisen kustannukset pysyy kohtuullisena. Tämmöistä duunariköyhyyttä ei olisi. Toinen on se töihin pääsy ja siellä pysyminen ja tässä minusta on tosi paljon tehtävää. Osa-aikatyömarkkinat Suomessa on aivan surkeat. Nyt niitä on ajettu alas vielä entisestään ja se on aika ideologista se osa-aikaisen työn romuttaminen tällä hetkellä. Mä näen niin, että osa-aikainen työ on nimenomaan ratkaisu niihin elämäntilanteisiin, jossa työn pitää joustaa mun elämän mukana. Raskaussyrjinnän poistaminen, tämän kaltaiset perheellistymiseen liittyvän syrjinnän poistaminen, edelleen siitä tosi moni raportoi, prosentit on kovia, se pitäisi tehdä ja siihen pystyy vaikuttamaan myös kunta- ja aluepäättäjänä. Ja sitten nämä joustavat käytännöt työvuorosuunnittelussa ja niin edelleen, niin koen, että ne on aivan keskiössä. Hyvä. Varsin laaja aihe. Niin on laaja, kyllä 2 minuuttiin vaikea saada, mutta tässäkin tuli jo uusia ja tärkeitä pointteja. Sitten vielä Minna Minkkinen, eikö niin? Joo, kiitos puheenjohtaja. Jos Fatin vei Hilun puheenvuoron, niin Hilu puheenvuoron. Mutta jos jotain vielä tämän kaiken päälle lisäisin, niin kyllähän kunnat voi tehdä valtavasti ja hyvinvointialueet sen eteen, miten ne vaikka myöntää koulumatkoja, jos on viikko vanhempi, tai lapsi kulkee viikko, niin kyllähän meillä niin kuin hyvin
me ollaan hyvin systeemiorientoituneet. Systeemi sanoo, että on yksi lähivanhempi ja piste, vaikka tosiasiallisesti olisi kaksi ihan tasavertaista lähivanhempaa. Ja sitten ne palvelut tai mahdollisesti ne bussi- tai noin koulukyydit tai muuta tulee vaan sitten sen yhden vanhemman, lähivanhemman luo. Että onhan niin kuin tämmöisiä rakenteellisia ongelmia. Ja sama on niin kuin nämä työelämäasiat, että onhan meillä, tai jotenkin helposti, mä en tiedä muistatteko semmoista hauskaa brittihuumoria, jossa niin kuin computer says no, niin meillähän on vähän semmoinen systeemi, että vain se, mitä niin kuin jotenkin, oletko sinä töissä, vain täysiaikaisesti töissä, oletko sinä opiskelija, vaan niin kuin, ihmisten elämät on huomattavasti moninaisempia kuin mitä meidän järjestelmä niin kuin tunnistaa. Ja sitten sieltä tulee niin kuin heti ovia kiinni, että tämä ei tule nyt sulle ja tämä ei nyt, että meidän systeemin pitää joustaa, eikä meidän ihmisten niin kuin jotenkin pystyä luovimaan siellä, ja kaikki tarvitsee tuekseen sosiaalityöntekijän, että pärjää jotenkin tässä järjestelmässä, niin onhan tämä järjestelmä nyt silloin niin kuin vähän turhan niin monimutkainen. Ja vielä siihen, Helena nosti se työelämäheikennykset, niin se meidän pelko siinä on, että nyt kun irtisanomissuojaa on merkittävästi heikennetty, niin erityisesti tulisi niin kuin, rokottamaan vaikka yksinhuoltaja vanhempia, joiden lapsi sairastaa tosi paljon. Mä olen siinä ymmärryksessä, tai mä ymmärsin sen Helenan puheenvuoron nimenomaan niin, että ei suinkaan niin, että olisi heikennetty sitä oikeutta olla sairaalapsen kanssa kotona, vaan se pelko on niistä kaikista työelämäheikennyksistä, että se tulee sitten kohtautumaan erityisesti niin kuin meille. Kiitos. Kiitoksia vastauksista. Hienoa. Kiitos. Nyt päästiin asiaan. Nyt jo. Ja oikeastaan nimenomaan nämä, mitä monet toittekin puheenvuoroissa esiin, tätä joustavuuden tarvetta, niin se on kyllä semmoinen, mikä meidän kohtaamilla vanhemmilla nousee jatkuvasti esiin. Että esimerkiksi muistan lähiaikoina yksi vanhempi puuskahti kyllästyneenä, että kuinka pitkään pitää niin kuin ihmisen joustaa, että milloin voisi systeemi joustaa ja rakenne joustaa niin, että siinä ihminen pärjää. Mennään seuraavaan aiheeseen, eli tähän lapsiperheköyhyyteen. Siihen jo vähän viitattiin äsken ja on monissa puheenvuoroissa on noussut esiin tämä taloudellinen haaste yhden vanhemman perheissä. Ja oikeastaan mä haluan sanoa tähän alkuun sen, että mä oon järjestänyt näitä vaalipaneeleja melkein 15 vuoden ajan, erilaisia vaaleja ennen, ja joka kerta me on kysytty kysymys lapsiperheköyhyydestä. Ja mä en ole vielä kohdannut sellaista poliitikkoa, joka kannattaisi lapsiperheköyhyyttä millään tavalla, mutta siitä huolimatta ei ole paljon näkynyt toimia sen vähentämiseksi tehokkaasti. Ja tällä hetkellä lapsiperheköyhyys on lisääntynyt, esimerkiksi viime vuosina on lisääntynyt. Ja nämä pienituloiset lapsiperheet asuu kunnissa ja tarvii kuntien ja hyvinvointialueiden palveluja. Mikä on sinun puolueesi tai mitkä on sinun puolueesi 3 konkreettista keinoa vähentää lapsiperheköyhyyttä? Tai jos ei löydy keinoja vähentää, niin edes vähentää näiden perheiden kärsimystä siellä hyvinvointialueella. Otetaan semmoinen vajaa 2 minuuttia per nuppi tästä aiheesta. Ja mennään taas vähän eri järjestyksessä, niin sitten eri ihmisiltä viedään sanat suusta. Eli Minna voi vaikka aloittaa tällä kertaa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä olen eri mieltä siitä, että eikö sille kukaan mitään olisi tehnyt. Kyllä siitä on mun mielestä, mä olen 20 vuotta ollut politiikassa ja siitä kyllä säännöllisesti puhutaan. Ja jos nyt ajatellaan, en tietysti tiedä kaiken yli 300 Suomen kunnan valtuustojen työskentelystä ja hyvinvointialueen päälle, että mitä kaikissa valtuustoissa on puhuttu, mutta jotenkin kyllä tietysti ehkä mun puoluekanta ja mun työni tekee sen, että mun katse siirtyy näihin keskusteluihin, että kyllä mä olen nähnyt sitä keskustelua ja sitä työtä sen lapsiperheköyhyyden poistamiseksi. Tässäkin on tullut jo, moni on esittänyt vaikka kesällä puistoruokailut tai kesäleirien hinnat tai muuta, niin ne on niin tietysti niitä konkreettisia. Mutta se,
mitä me voidaan, nyt jos puhutaan erityisesti kunnista ja hyvinvointialueista, on esimerkiksi asumisen hinta, että onko mahdollista asua siinä kaupungissa, onko mahdollista kulkea bussilla, mitä maksaa julkinen liikenne, onko meillä niitä kesäleiripalveluita, onko ne oikeasti saavutettavia, mitä päivähoito maksaa, mitä maksaa aamu- ja iltapäiväryhmät, mitkä on erityisesti niin kuin, yhden- ja pienperheiden niin kuin tarve, että on sitä aamupäivätoimintaa ennen koulua ja koulun jälkeen sitä toimintaa. Ja sitten, että mitä palveluita on myös saatavilla. Me ei näissä vaaleissa voida ratkaista niitä massiivisia sosiaaliturvaan tehtyjä leikkauksia, jotka ovat ne, jotka tätä lapsiperheköyhyyttä seuraavien vuosien aikana tulee lisäämään. Se, mikä minua jotenkin huolettaa, on se puhe siitä, että nyt pitää leikata, jotta sitten tulevaisuudessa on hyvin. Mutta millaisia ihmisiä siellä tulevaisuudessa on? Millaisista lapsista kasvaa niitä aikuisia sinne tulevaisuuteen? Me tiedetään, me on kirjastotolkulla tutkittua tietoa Suomesta ja kansainvälisesti, että lapsiperheköyhyydellä ja lapsuuden köyhyydellä on merkittäviä vaikutuksia ihmisen tulevaisuuteen. Niin mitkä ne ihmiset ovat siellä tulevaisuudessa, jos se tulevaisuudessa on sitten hyvä ja nyt pitää olla kurjaa? Niin mä kyllä tätä narratiivia niin kuin kovasti vastustan, koska se on niiden lasten elämä nyt ja se on niiden ainutlaatuinen elämä nyt. Kiitos. Hyvä, kiitos. Se oli painavaa puhetta. Hilu, voit jatkaa. Kiitoksia. Hurjan ajankohtainen teema, nimittäin nyt lapsiperheiden köyhyyden määrä on lisääntynyt voimakkaasti ja tämä todella tulee vastaan kuntien arjessa kaikkialla Suomessa. Minusta viime aikojen politiikan suurin viisaus lapsiperheköyhyyden ratkaisemiseksi on ollut perhekeskusten perustaminen, ja mä toivoisin, että niitä voitaisiin vahvistaa, kohdentaa myös lapsiperheköyhyyden torjumiseen ja että jokaisesta Suomen kunnasta löytyisi perhekeskus. Se olisi minusta niin kuin konkreettinen asia, joka toisi yhteen kunnan, hyvinvointialueen, järjestöjen, seurakunnan, kolmannen sektorin työn. Ja sitä kautta voitaisiin olla vahvempia. Monesti lapsiperheköyhyydessä, kun sitä itsekin tutkin, niin kyse on niin kuin moninaisista elämäntilanteista, ja silloin tämmöinen yhden luukun talo ja palvelu on ehdottoman tärkeä, jotta apua saa. Sitten on, mitä muuta keskusta voisi luvata. Minusta tämä koulukuljetusmahdollisuus, sen turvaaminen 2 osoitteeseen, on konkreettinen esitys siitä, miten kunnat voisivat parantaa 2 kodissa asuvien lasten arkea. Tai sitten se, mitä lupaan valtakunnan tasolla, että mihinkä eteen keskusta tekee töitä, että esimerkiksi asumistuessa otettaisiin huomioon myös lapset ja nähtäisiin se asumistuessa, jos ihmisellä on lapsia myös toisessa osoitteessa. Eli tämä monipaikkaisuus tulisi saada myös lapsille mahdolliseksi, jotta nämä niin kuin rakenteelliset ongelmat saataisiin ratkottua. Mutta pitkälle lapsiperheköyhyydessä on minusta kyse kokonaisuudesta, ja silloin sitä ei pitäisi pystyä populistisilla yhden rivin heitoilla myöskään ratkaisemaan. Hienoa, kiitos. Ja sitten Fatim seuraavana. Kiitos tuosta Hilkka-Kempin. Mä tuntenut Hilu liian kauan, sanon aina Hiluksi anteeksi, mutta Hilukin sanoo mua Fatuksi, joten nappaan tuosta kiinni ja on samaa mieltä, että muista perhekeskusta tarvittaisiin jokaiseen kuntaan ehdottomasti. Sellainen konkreettinen asia, mikä pystytään tekemään, mihin saadaan kaikki ne palvelut sinne samaan paikkaan. Sellainen toinen asia, mikä kunnan työssä voidaan tehdä, niin voidaan ottaa käyttöön lapsivaikutusten arviointi siinä päätöksiä tehtäessä. Silloin nähdään aidosti, että miten ne päätökset vaikuttaa sinne lapsiin. Ja sitten kun me puhutaan tästä niin kuin lapsiperheköyhyyden lisääntymisestä, niin lapsiperheköyhyys on lisääntynyt merkittävästi hallituksen päätösten vaikutuksesta. Että musta on sanottava, minkä takia meillä on lisääntynyt lapsiperheköyhyys, kun on leikattu niistä tärkeistä tuista, nyt suunnitellaan vielä toimeentulotuen leikkausta, niin nämä kaikki lisää Suomessa lapsiperheköyhyyttä, joka aiheuttaa syrjäytymistä ja heikentää lapsiperheiden ja varsinkin yhden lapsen perheiden, yhden vanhemman perheiden toimeentuloa.
Tämä on niin kuin puhdas asia, fakta, ja tämä on mun mielestä turha kierrellä tässä ja sanoa kauniita temppuja, koska näin se on, ja siitä se johtuu, mitä hallitus on täällä eduskunnassa päättänyt. Muita hyviä asioita, mitä voidaan tehdä, niin on kotipalvelujen saatavuus. Kun me ajatellaan vuotta 1998, niin 8,2% perheessä sai vielä tämmöistä perinteistä kotipalvelua, mikä helpottaa arjen sujumista. Vuonna 2021 vain 2,7% enää perheessä sai tämmöistä kotipalvelua. Mä muistan, kun mun äiti on siis sairaanhoitaja, kun mulla on 3 pikkuveliä siellä, niin se, että kun äitini sai sitä kotipalvelua siihen oman arjen pyörittämiseen, niin se huomattavasti paransi sitä meidän äidin taakkaa, kun minä olin yliopistossa Jyväskylässä, niin se olisi meidän tosi konkreettinen asia. Tämä on myös sellainen, mikä kuntapäättäjänä voidaan päättää, että panostetaan siihen, että kotipalvelua on enemmän tarjolla varsinkin sitten yhden vanhemman perheelle. Ehkä näillä valikoilla lähtisin tästä alusta. Kiitos. Hyvä, kiitos. Ja sitten Helena seuraavaksi. No niin, täältä tulee kunnon oppositiotykitys laidallinen tästä rivistä, mutta siis erinomaisia puheenvuoroja Minna pohjusti todella hyvin siitä, me tiedetään, mitkä on köyhyyden pitkäaikaiset seuraamukset, ja tämä on aihe, joka menee mulla ihan ihon alle, kun tietää, että meillä on ollut lapsia ilman huoltajien ruokajonossa tällä hetkellä, niin se tuntuu tietysti erityisen pahalta. No SDP:lle on itsestäänselvyys, että sosiaalipolitiikka kytkeytyy terveyspolitiikkaan, ja tämä on asia, joka pitää tunnustaa ja tunnistaa siinä mielessä, että tosissaan meidän on turvattava tiettyjä asioita, jotta voidaan olettaa, että ihmiset voisi paremmin. On sitten kyse terveydestä tai tietysti muuten perheiden hyvinvoinnista. Valtakunnan sosiaaliturvapäätöksiin me ei tietysti voida kunnan tasolla nyt vaikuttaa, mutta toki hyvinvointialueella, niin kuin Länsi-Uudellamaalla tehtiinkin, niin lisättiin harkinnanvaraiseen toimeentulotukeen nyt rahoitusta, jolloin voidaan ainakin sitten osaa heikossa asemassa olevista auttaa, ja tiedetään, että köyhyyshän kytkeytyy esimerkiksi lastensuojelun ilmoitusten määrään ja lastensuojelun kuluihin, jolloin on oletettavaa, että se on myös taloudellisestikin järkevää auttaa ihmisiä ahdingossa, ja ajattelen, että mikään määrä terapiatakuita tai perhekeskuksia, on itse ollut perhekeskuksessa viimeisimpänä töissä, ja se on aivan loistava konsepti, mutta ne ei tavallaan poista sitä juurisyytä ja perheiden ahdinkoa ja taloudellista vaikeutta, ja sitä, että näiden perheiden ominaispiirre, niin kuin Ilkka Kemppi toi esiin, niin on se, että se perheen aikuinen on jo usein töissä, mutta se palkka ei riitä elämiseen, ja silloin puhutaan tietysti erityisesti isoista kuluista, niin kuin asumisen kustannuksista, ja sitten kunnissa voidaan tarjota näitä maksuttomia palveluja, että se elämä olisi kuitenkin mahdollisimman mielekästä. Kirjastot, liikuntapaikat ja niin päin pois. Ja vaikkapa sitten kesäisin maksuton julkinen liikenne lapsille, niin olisi mun unelma. Hienoa. Kiitos paljon. Ja sitten Pia seuraavaksi. Kiitos. Vastaan näin hallituspuolueen edustajana pikkasen tähän kritiikkiin, mitä täältä esitettiin. Näen kuitenkin niin, että tämä hallitus on joutunut tekemään näitä säästöpäätöksiä ajatuksella, että tämä hyvinvointiyhteiskunta saadaan pidettyä yllä, ja ei voida loputtomiin ajatella, että otetaan valtion lainaa kattaakseen näitä palveluja loputtomiin, koska se on aivan niin kuin me varastettaisiin meidän tulevaisuuden lapsilta. Että jossain vaiheessa ne rahat on maksettava takaisin ja näitä sopeutuksia on tehtävä, mutta ne pitää tietenkin tehdä sellaisella tavalla, että hyvinvointi ennemminkin yhteiskunnassa lisääntyy, entä kuin pahentuu. Ja tässä on haastetta meille jokaisesta puolueesta. En väitä, että tämä on millään lailla helppo tehtävä. Tämä on todella vaikea tehtävä, ja ollaan yritetty löytää niitä keinoja, millä näitä asioita saadaan korjattua. Meidän ajatus on varmastikin se, että työllistyminen olisi sitä parasta sosiaaliturvaa kaikille perheille muodosta riippumatta. Kannustinloukkoja on pyritetty poistamaan, että se työllistyminen olisi helpompaa. Lisäksi näen, että taloustietoutta olisi hyvä lisätä meidän kaikille kansalaisille, mutta varsinkin lapsille ja nuorille sieltä koulusta lähtöisin. Palkkatason pitää matalapalkka-aloilla olla sellainen, että sillä tulee toimeen. Istun tuolla sosiaaliturvakomiteassa ja muistan sellaisen esimerkin sieltä, missä toimeentulotukea saava yksinhuoltaja ja lähihoitaja, joka on yksinhuoltaja ja kummallakin taisi olla 2 lasta siinä esimerkissä, niin heidän toimeentulossa on vain 100 euroa
eroa kuukaudessa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että meidän matalapalkka-alan työntekijät on lähes sillä samalla tulotasolla kuin toimeentulotuen saajat, ja tämä on tietenkin jollain lailla niin kuin mielenkiintoinen homma. Täytyy muistaa näistä ruokajonoista myös se, että meidän toimeentulotuki Suomessa kuitenkin turvaa, että lapsilla on ruokaa ja vaatteita päällä. Eli nyt täytyisi myös tietenkin kiinnittää näissä asioissa sitten huolta siihen, että huolehditaan, että nämä lapset saa sen, mihin he on oikeutettuja. No niin, Viimeisenä, kiitos. joo, no niin, no kiitos, minä lopetan tähän. Ja sitten Salli seuraavana. Joo, kiitos. Mä ihan mielenkiinnolla kuuntelin tätä keskustelua, koska mä olen itse juuri tänään lähetin liitteitä Kelaan, koska joudun hakemaan toimeentulotukea, koska mun rahat ei riitä. Mä asun Espoossa, mä asun kaupungin asunnossa ja vuosi sitten, kun tuli hallituksen leikkaukset, mun mielestä yksi älyttömimpiä oli se, että peruspäivärahasta leikattiin pois se lapsikorotus. Se oli yksi niin älyttömiä arvokysymyksiä, että mun ääni tärisee, kun mä oon niin vihainen, kun mä mietin sitä, että eikö niin kuin oikeasti ajatella lapsia tässä, että niiltäkö on niin kuin pakko viedä. Ja se, että toi yhden luukun systeemi, niin se olisi ihan ihanteellinen, koska tällä hetkellä mä oon lähettänyt 7 eri paikkaan tukipyyntöjä, hakemuksia, anomuksia, jotta mulla riittäisi rahat ruokaan. Tai mun lapsi, joka tällä hetkellä kasvaa tosi kovaa vauhtia, mulla ei mitenkään pysy rahat hänen kasvuvauhtinsa perässä. Ja nämä on tämmöisiä asioita, että kun esimerkiksi avustusjärjestöille annetaan noille kolmannen sektorin toimijoille, hyvä arki Espoossa esimerkiksi, tosi hyvä esimerkki, niin että sieltä saataisiin sitä jakelua eteenpäin. Se vola olisi isompi, ruokahävikki vähenisi, vaatehävikki vähenisi. Ja se yksi, mikä tähän liittyy myös tosi vahvasti, on se, mä melkein liikutuinkin, en tiedä näittekö, mutta rupesi melkein tuossa Elenan puheenvuoron aikana nyt kanssa Minna rupeaa itkettää, niin se, että se on tosi noloa, hei. Se on oikeasti noloa myöntää, että mä olen tällä hetkellä köyhän lapsiperheen, yhden aikuisen yksinhuoltajaperheen ainoa tulonlähde, ainoa, joka pystyy sitä hommaamaan. Ja se on tosi nolo lähteä etsiä sitä, mistä 100 miljoonat luukut selittää tuntemattomille ihmisille monta kertaa, miksi mä oon tässä tilanteessa. Mä sairastuin reumaa vuosi sitten, minkä takia mä joudun vaihtamaan ammattiin. Mä saan onneksi kuntoutustuen. Ja Elolta. Ja sitä kautta pääsen, mutta tässä olen oikeutettu peruspäivärahaan, mutta sekin on tosi pieni. Ja sitten mä joudun hakemaan täydentävää perustoimeentulotukea ja siihen vielä todennäköisesti joudun hakemaan tukea vielä kunnalta. Niin tässä systeemissä ei ole mitään järkeä tai mitenkään palvele sitä, että mun mielenterveys pysyisi hyvänä, mun itsetunto pysyisi hyvänä. Ja se, että mä voisin olla tässä kaikessa vielä tukeva, kannustava vanhempi ja esimerkki, roolimalli mun lapselle. Että tähän seurakunnilta tukea, perhekeskus, julkinen liikenne alle 12-vuotiaille ilmaiseksi minun mielestä, ainakin tässä. Kiitos. Anteeksi, meni nyt ihan tunteisiin. Kiitos Salli. Kiitos hyvästä kokemuspuheenvuorosta. Tämä oli kaikille tärkeä kuulla. Ja nyt vielä Oona, sun puheenvuoro. Joo, kiitos. Siis sehän on niin, että taloudellinen ahdinko, siis se heijastuu kaikkeen, koko perheeseen, kaikkiin läheisiin, kaikkiin tukiverkostoihin, omaan hyvinvointiin tietenkin ja jaksamiseen. Ja mä kyllä väitän, että jos työllisyyttä haluaa kasvuun, niin sitä ei kannata tehdä niin, että hieman vielä kurjistetaan sitten olosuhteita. No nyt tässä tapauksessa esimerkiksi yksinhuoltajille, joilla on jo aika paljon omalla lautasella. Sen lisäksi, että ihmiset käy töissä, käy hakemassa lapset, pyrkii mahdollistamaan harrastuksen lapselle tai kohtaamisia kavereiden kanssa, niin kyllä se on
erittäin raskasta elää tämmöisen taloudellisen taakan tai niin kuin ahdingon kanssa, ja se myös stressaa ihmisiä ja tuottaa sitä huonovointisuutta. Silloin on vaikeampi lähteä hakemaan töitä muutenkin. Muutenkin niin kuin ehkä, jos puhutaan tästä niin kuin kasvusta, niin kyllä mä koen, että sitä talouskasvua saadaan nimenomaan niin, että vaikka panostetaan yrittäjyyteen, ja monet yrittäjäthän ovat, etenkin naisvoittoiset alat, ne on hyvin pieniä yrityksiä, ja heillä on nyt tuntunut myöskin nämä hallituksen leikkaukset aika kovasti. No, mitä sitten voitaisiin tehdä niin kuin ihan konkreettisesti? Mä ensinnäkin pidän tätä meidän Suomen mentaliteettia, että aina pitää tehdä kaikki itse ja aina pitää pärjätä, että tätä stigmaa tämän köyhyyden ympärillä, niin mä pidän sitä huolestuttavana, ja mun mielestä olisi erittäin hyvä saada sitä purettua myöskin tuolta ihan kaupungin suunnalta. Mä haluaisin nähdä enemmän sitä yhteisöllisyyttä, ja tuli ajatuksena esimerkiksi, että mitäpä jos taloyhtiöissä niin samalla tavalla kuin on pesutupa, niin voisi olla vaikka yksi tai kaksi huoneistoa vapaana niin, että sitä voi sitten vuokrata vaikka vanhemmat, jotka asuu muualla tai muuta, niin että saisi vähän enemmän apua sinne lähelle sitä niin kuin omaa jaksamista tukemaan ja nimenomaan sitä työllisyyttä tukemaan. Mun mielestä yksi erittäin tärkeä asia on päiväkotien ja koulujen ruoka ja sen laatu. Useille lapsille se saattaa olla käytännössä ainoa niin kuin lämmin ja ateria, joka sisältää jokseenkin tarpeeksi ravinteita ja proteiineja, niin sen kehittäminen on mun mielestä kyllä ihan äärimmäisen tärkeää. Ja sitten pitää myös muistaa, että no niin, sitten tarvii mennä Kiitos. eteenpäin. Kiitos paljon. Ja Mia Laiho vielä. Joo, kiitos. Tässä on tullut paljon asioita, jotka vaikuttavat siihen toimeentuloon. Mä itse lähtisin siitä, että erityisesti kasvukeskuksissa niin asumisen kustannukset vie paljon sitä vaikuttaa siihen, miten paljon on rahaa käytettävissä, ja sen takia ne ratkaisut, mitä asumisen kustannusten hillitsemiseksi voidaan tehdä, niin se pitää tehdä. Toinen asia sitten ruoan hinta, että minkälaisia myös valtakunnallisia päätöksiä ja miten pystytään sitä ruoan hintaa pitää kohtuullisena, koska ruoka kuitenkin vie, vuokra ja ruoka on ne, jotka leikkaa suurimman osan siitä palkasta. No sitten myöskin päiväkotimaksut, niitä on onneksi tässä laskettu viime vuosina, ja jos on pienemmät tulot, niin ne ovat hyvin matalat jo. Et se on ollut hyvä trendi, ja se on mahdollistanut sen, että myöskin päivä- tai varhaiskasvatukseen osallistutaan. Sitten asiakasmaksujen osalta pitää kiinnittää huomiota siihen, että informoidaan enemmän näistä maksuhuojennuksista, mitä on mahdollista saada, jos on ongelmia toimeentulon kanssa. Ja sitten tähän vielä nostaisin nämä harrastamisen mahdollisuudet, niin että sitä myöskin kunnissa huomioidaan riittävällä tavalla. Ja sitten järjestötoiminta on kyllä tärkeää työtä ja tekevät tosi arvokasta työtä myös eri sektoriin liittyen yksinhuoltajiin, mutta myöskin sitten lasten parissa lapsijärjestöt. Siellä on paljon hyvää myös kerhotoimintaa, jotka ovat ilmaisia tai hyvin matalalla kustannuksella, niin niistä enemmän tietoa myöskin pitäisi jakaa alueella. Kiitos puolestani tästä paneelista. Kiitos. Kiitos paljon. Pikkusen teknisten häiriöiden vuoksi ollaan ehkä yliajalla, mutta toivottavasti vielä pystytte hetken. Pakko tarttua tuohon järjestöjen tärkeyteen, kun järjestöjen edustajia täällä olemme, niin toivommekin, että kun kerrotte, että järjestöjen pitää tulla avuksi palveluihin, niin silloinhan järjestöiltä ei voi leikata meidän rahoitusta, koska meillä ei ole sitten työntekijöitä tekemässä tätä tärkeää työtä täällä. Niin muistakaa se, että sekin on asia, joka kannattaa ottaa sitten huomioon näissä päätöksenteossa. Tämä toki ehkä ennemminkin sitten tuolla eduskunnassa kuin kunta- tai aluetasolla. Mutta nyt olemme kohta tämän paneelin päätöksessä, ja
jotta ei mennä ihan yliajalle, niin jokainen teistä yhdellä lauseella, yhdellä napakalla lauseella, minkä takia kannattaa äänestää. Miksi tai minkä kannustuksen haluaisitte nyt äänestäjille sanoa tähän loppuun? Miksi on tärkeää äänestää? Ja tämä voi tulla vähän nopeasti ensimmäiselle, mutta otetaanpa silti täältä vaikkapa Fatin Diarra ensimmäiseksi. Kiitos. Mä ajattelen, että politiikka on tekoja eikä pelkästään kauniita sanoja. Ja mä ajattelen, että itse politiikassa olen pystynyt seisomaan niiden arvojen puolella. Helsingistä tein aloitteen siitä, että Helsingistä oli lapsiystävällinen kaupunki, ja näin me myöskin tehtiin, ja tehdään nykyään myös lapsivaikutusten arviointeja. Mä ajattelen, että kauniit puheet ei nosta ihmisen palkkoja tai korvaa toimeentulon menetyksiä, vaan se on poliittisia päätöksiä, niissä mä oon aika tiukka. Kiitos. Kiitos. Sitten Pia Sillanpää. Kiitos. Miksi on tärkeää äänestää, niin on se, että meillä on se mahdollisuus tässä maassa, vapaassa maassa äänestää ja kertoa se meidän oma mielipide, miten asioita pitäisi hoitaa näiden ehdokkaiden kautta, jota me äänestetään. Tämä on tosi tärkeä siitä syystä, että jokainen saa omaa äänensä kuuluviin tätä kautta tässä maassa. Kyllä. Kiitos. Sitten Mia Laiho. Joo, tärkeää äänestää, vain äänestämällä voi vaikuttaa. Et jos jättää äänestämättä, niin silloin se oma ääni ei tule kuuluviin. Ja uskokaa, että kyllä se yksikin ääni vaikuttaa ja sillä on merkitystä. Hyvä. Sitten Oona Haagman. Helsingin kaupungin strategia korostaa sekä lasten, nuorten että perheiden hyvinvointia. Niin nyt kysymys on, että ei mitä, vaan että miten me voidaan tehdä parempia ratkaisuja. Mun mielestä siihen tarvitaan nyt luovuutta ja ihan uudenlaista ajattelua. Eli me voidaan tehdä parempaa työtä yhdessä, tillsammans. Kiitos. Kiitos. Ja sitten Salli Laukkanen. Joo, miksi pitää äänestää? No, sulla on ääni, käytä sitä. Nyt sulla on mahdollisuus tulla kuulluksi ja päästä vaikuttaa siihen, että miten sun mielestä oikeasti tarvitsisi tehdä nyt näitä asioita täällä. Hyvä. Kiitos. Sitten Helena Marttila. No näissä vaaleissa on kyse kaikkein tärkeimmistä arjen palveluista ja silloin merkitystä, ketkä niistä asioista päättää. Meidän mielestä kaiken voi tehdä reilummin ja samalla voi lähettää viestin maan hallitukselle. Kiitos. Sitten Hilu Kemppi. Toivon, että voisit luottaa keskustaan ja vaihtaa keskelle. Minusta meidän puolue arvostaa joka ikistä lasta tässä maassa ja tehdään töitä sen eteen, että kaikki perhetilanteet tunnistettaisiin tasa-arvoisesti. Ja yksi esimerkki tästä on se, että ajetaan kuntavaaleissa 3 tuntia maksutonta kotipalvelua kaikille. Kiitos. Ja Minna Minkkinen. Kiitos. Nyt jos koskaan kannattaa äänestää, tietysti aina, mutta nyt kevään vaaleissa voit antaa äänesi vasemmistoliitolle ja antaa äänen ja toimia vastavoimana tälle nykyiselle meiningille. Kiitos. Kiitos. Hienoa. Näillä kannustuspuheilla toivottavasti kaikki kuulijat menee äänestämään ja toivotan onnea kaikille panelisteille vaalikampanjointiin. Ja kiitos tästä paneelista. Kiitos kuulijoille siellä. Hyvää illan jatkoa. Kiitoksia kaikille panelisteille.